No niin, tervepä vain kaikille katsojille ja myös tämmönen pieni paskanjauhantavideo tai semmonen, missä mä vähän jauhan paskaa tästä artikkatista ja näin edespäin, että tästä tai no eka esitellään kelkkattä. No niin, ja kelkkojen esittelyvideo löytyy erikseen kanavalta, että käykähän sitäkin kattoo. Mutta tosiaan niin tämä on artikkatin 660 tourinki. Tää on nelitahti ja tässä on Suzukin moottori. Missä se lukkee? No ei nyt missään, mutta tää on 02 vuosimalliltaan ja Se kävi semmonen juttu, että eilen join tuossa pellolla ja piti lähteä riistakameralle käymään ja yhtäkkiä kelekka vaan sammui ja ei lähtenyt enää käytiin vaikka starttas. Ja ootapas, ihan noin mä kyllä tosi laittaa virtoja päälle, kun ajattelin, että kuuluu semmonen jännään. Perhana ei sitä kuullutkaan, kun nyt on tuo bensapumppu irti, mutta siitä kohta lisää, niin sammu kelekka ja ei lähtenyt käyntiin, että näin. Ja sitten sai sen käyntiin ja ajoin taas riistakamerille päin ja sinne ajoin suoraan pellolla, oli puolessa välissä tuolla meidän peltoaukealla. Tuolla noin. Joku voi tietää, mitkä mun kanavaa seurannut, niin tiedä mitä tarkoitan ja joku tutut. Siinä yhtäkkiä melkein ladon kohtilla, niin kelekka vaan sammuu siinä täydestä vauhdista, että mikä siinä on. Startteja meinaa lähteä käyntiin, mutta ei lähde silleen. Ja se meinaa tavallaan käynnissä pysyä kunnolla. Ja mä ajattelin, ja starttasi sitä jonkun aikaa. Ei tullut mitään. Tulin kotiin ja käytiin iskänkaan vielä kahtoon, joskus tää tappo katkaisi on tämmönen, tai tässä on joku semmoista anturit, mitkä tunnustelee, että miten säättää tavallaan piet näistä sarvista kiinni, että jos tästä päästään, niin se sammuuko kelekka siihen, että tai jos pitää väärällä tavalla kaasulla tätä sormea sitten tämä, niin nyt se on siinä, mutta ei, ja sitä vaattiin tuo tietokoneboksi sinnekin tavallaan, kun siellä sulakkeen päitä, ja siellä on paljon muitakin sulakkeita, mistäs mä nyt lampuun saan. Vaikka tuosta. Eli tosiaan bensapumpulta katkenut johot. Ja tuossa on tosiaan tuo sulakeboksi. Tämä on aika sähköhärpäkin, vaikka tää on 02 ja tää on Amerikassa tehty, mutta tässä on japanilainen Suzukin kone, niin kuin sanoin. Se on 6000 kilometriä mittarissa, mutta mittari on rikki, niin ei tiedä tarkkaan sitä lukemaa. Se oli jo sillä entisellä omistajalla hajonnut. Hyvää tilastolta ja kaikilta muilta. Tämä on tosi kaunis ääni tässä kelkasta. Kahtokaa se kelkkoesittelyvideo, niin tiedätte tästä lisää, kun tämä on tämmöinen pikainen video. Tässä voi olla pian jotain yli 10 000 kilometriä ajettu, mutta ja sitten tässä oli bensamittari kanssa rikki ja tästä on kans tuo kilometrimittari ja nopeusmittari, tai tuo niin matkamittari ja nämä kanssa rikki. Ne pitäisi joskus kans kahtoa varmaan kesällä. Niin. Se on siis 4 mittaristoa. Tai mittaria tämmöistä näin. Bensapumppu tai näin se virallisesti mennyt rikki, mutta niin kuin joku näppärimmät saattaa huomatakin, tarkennappas nyt. No niin, tarkennan. Nämä johonpäät on mennyt poikki. Tai iskä ja naapuri otti tämän tankin täältä tänne päin ja tänne nyt mahtuu ihan helposti käsikin. Siitä on tuo ratisuoja. Ei ratin, kun tämä sarviohjaus. Se suoja, että se on takapenkki otettu vielä irti. Tai tuo matkustajan penkki tuolta perältä. Niin sillä ei ole enää, kun oliko sillä maajohto enää kiinni. Ja se nyt sitten tietenkään toiminut. Että täällä on tämä letkun toinen pää ja missä on tämä sihti, niin se on täällä kupissa. Että jos sattuu vielä bensaa valumaan ja
tässä on tää suodatin. Tuota niin, niin aluksi iskä ja naapuripäälle tästä on tämä suodatin tukossa. Kyllä se sen näköinen oli, mutta ei se siinä vika ollut tietenkään. No johot joutuu laittaa ja näin edespäin. Että iskä kävi, olisi tänään vai eilen ja haki tämän, tuolla kirkonkylällä haki tämmöistä tuota niin, niin musta RTV-tiiviste jotain silikoonia, mitä tämä on. Kestää polttonesteitä ja kemikaaleja. Okay, ja sitten se toi tuossa yksi päivä uuden jerrykanisterin, että hakea se vanha, mikä meni rikki. Tämä jenka on täältä rikki tästä kannusta, niin se ei oikein kunnolla pelitä. Niin tuotiin tuommoinen hankkia, että tosi edukas oli. En ole muutenkaan kovin kalliita. Näin, ja siinä on tuo sähköskootterikin tänne tuotu. Tämä on tosiaan tämmönen Vironin tuota skootteri. Skootteriskaatteri. Ja pikkusen siivosin tuota pöytääkin tuossa. Oli täynnä romua kaverin kanssa. Ja sitten siivottiin nuo hyllyt vähän paremmin, että sinne mahtui jotain. Ja vaikka ne vieläkin näyttää aika sekaiselta, niin ne on vaan täynnä tavaraa. Että on ne ihan hyvin järjestetty. Justiin tuli navetasta ja huomenna pitäisi lähteä Helsinkiin koulussa jokin taidetestaus. Taidetestaajan johonkin mikä ooppera. Me käytiin Seinäjoella tuossa lokakuussa ja nyt me lähdetään tuonne Helsinkiin. Tuu sinne huomenna herätä varttia vaille 4 ja tuota niin, niin. 4:30 tulee taksi tai tuo pikkubussi hakkee tuosta pysäkiltä, tuosta Kuivaajalta ja sinne on semmoinen 300 metriä pitää kävellä ja 5:00 pitää olla koululla ja 7:00 lähtee junaa Seinäjoelta kohti Helsinkiä ja sitten niin mitäs mä tiedän muuta sanokkaan. Niin ja siitä alkaa joskus 11:00 ja päättyy 1:00 ja sitten me käydään syömässä ja sitten meillä on vähänkään vapaa-aika. Ja juna lähti joskus, oliko se 5:00 Helsingistä kohti Seinäjokea ja sitten tullaan takaisin tänne meille. Meille päin tänne Korpeen verrattuna Helsinkiin. Tämä meidän kunnassa, mitä 2000, pikkuseli 2000 ihmistä, että Korveksi tätä voi melkein kutsua. Niin, se on varmaan siinä 9 tai 10 maissa ollaan kotona. Eikä saa hae seuraavaa päivää vapaaksi, että se siinä eniten ketuttaa. Tuommoisen muuten kyltinkin vähän niin kuin restauroin, miksi sanotaankaan entisöin. Niin sanotusti, että. Ja nyt on sitten hyvä, kun tuota niin tuo bensapumpun johto laitetaan kuntoon, niin saadaan myös bensamittari toimimaan, niin näkee paljonko on tankissa, että näin. Tää oli tämmönen pikainen, vähän yli 8 minuutin paskan johonta video, että pistäkää se peukkunen ylöspäin, jos piditte videosta, jos ette pitäneet, niin laittakaa se näin, ja kommentteihin jotain, ja näin edespäin. Se olisi moro.